Maailman Eemeli, kaksinkertainen kreikkalais-roomalaisen painin kultamitalisti, ensimmäinen kultamitali Tukholmassa 1912. Silloin tietysti Suomi kuului Venäjään ja Emil Väre sitten uusi kultamitalinsa Antwerpenissa 1920, joten Väre on yksi tai toinen suomalainen, joka on voittanut kultamitalin sekä Venäjän että Suomen väreissä, jos näin voi sanoa. Hannes Kolehmainen on toinen. Emil Väre sai tuon lempinimensä Maailman Eemeli siitä, että itse asiassa hän on Viipurin mestari, hän on Suomen mestari, hän on Venäjän mestari, hän on Euroopan mestari, hän on maailman mestari, hän on olympiavoittaja. Tukholmassa 1912 tietysti paini oli vähän vielä niin kuin sääntöjen mukaan alkutekijöissään, koska tähän Emil Väreen sarjaan Tukholmassa osallistui peräti 8 suomalaista. Se oli silloin täysin sallittua. Emil Väre oli tosin ainoa, joka sitten pääsi mitaliotteluihin ja kukisti mitaliotteluissa sitten 2 ruotsalaista, ja itse asiassa oli Tukholmassa ehkäpä ylivoimaisin painin voittaja. Tukholmassahan saatettiin painia yhtä ottelua useita tunteja, koska ottelu päättyi ainoastaan selätykseen. Ensimmäisen maailmansodan aikana Väre ei juurikaan harjoitellut, mutta talvella 20 ryhtyi jälleen valmistautumaan Antwerpenin kisoihin, johon hän pääsikin sitten mukaan. Antwerpenissa nuo säännöt olivat jo muuttuneet siten, että jokaisessa sarjassa sai olla vain 2 urheilijaa samasta maasta. Ja Väreen sarjassa toisena painijana suomalaisista oli Taavi Tamminen. He olivat eri lohkoissa, eli he tulivat eri kautta finaaliotteluihin, ja kummatkin olivat voittaneet kaikki ottelunsa ennen kuin tuli finaali. No, sääntöjen mukaan finaalissa hävinnyt painija joutui vielä ottelemaan sitten hopea- ja pronssimitalista. Ja Suomen joukkueen johto teki tuolloin päätöksen kysyen tietysti myöskin Väreiltä ja Tammiselta, että olisiko mahdollista, koska Tamminen oli paremmassa kunnossa, virkeämpi kuin Väre, että sovittaisiin siten, että Väre voittaisi tuo finaaliottelun ja Tamminen sitten virkeämpänä hoitaisi vielä ton hopeamitalin Suomeen. Ja näin sitten sovittiin. Toki joukkueen johto ilmoitti, että sitten kisojen jälkeen kyllä Taavi Tamminen saa ansaitsemansa huomion, saa tämän kultamitalin, joka siis Värelle tuli, ja yleisölle sitten kerrotaan, että miten tämä asianlaita oikein oli. No, Väre siis voitti kultaa, Tamminen voitti helposti hopeamitalin, ja kisojen jälkeen Tamminen sai kultamitalin ja Väre hopeamitalin. He vaihtoivat mitaleita keskenään, mutta ongelma tietysti on se, että sitä ei koskaan suurelle yleisölle kerrottu. Ja virallisestihan tietysti Emil Väre on kaksinkertainen olympiavoittaja ja Taavi Tamminen hopeamitalisti. Mistä tämä sitten varmasti voidaan todeta? No, muun muassa siitä, että joitakin vuosia sitten, kun Suomen urheilumuseo luovutettiin mainitusta ottelusta mitali, niin sen luovutti Taavi Tammisen perikunta.